koskaan. Tiimantit on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä aitona ja aina rokkaa koskaan. Tiimantit on ikuisia. No hei kaikki! Lähdettiin ultramestareitten tällaiseen kamppikseen mukaan, koska meillä täällä Akuutti 24 Päijät-Hämeessä pidetään tätä ultraäänikoulutusta hirveän tärkeänä. Ja mä ajattelinkin laittaa sitten vähän teille fiiliksiä täältä meidän ultraäänikoulutuksesta. Täällä ollaan jo loppusuoralla, eli ollaan katsottu tuossa alkuun ensin kaikkien taitotason mukaan e-fastia ja niin poispäin. Nyt katsotaan istuvassa asennossa silmää. Ja täällä on näitä meidän erikoistuvia. Kertokaa meille nyt ihan yhteisesti, että minkä takia te käytätte ultraääntäpäivystyksessä? Minkä takia kannattaa lähteä ultramestareitten kurssille? Se, että me päästään nopeasti diagnoosiin, että se on meidän ensimmäinen diagnostiikkaväline. Nopeuttaa diagnoosin tekoa. Helpottaa konsultaatioita ja sitten vähän niin kuin selvittää sitä, että kuinka kiireellinen asia meillä on käsistä. Mitäs muita syitä? Ja sitten yleensä kanelointiin tai muuhun vastaavaan se on auttanut ihan hirveän paljon ja sitten virtsaummen diagnostiikassa ja muussa. Se on aika matalan kynnyksen tutkimus, jota voi itse kuitenkin kokeilla ennen kuin rasittaa potilas säteillä. Ja se on hauskaa. Niin, sekin vielä. Töissä saa olla hauskaa. Ja sitten kun me ollaan akuuttilääkäreitä, niin sitten pidetään tämä tälleen lyhkäisenä. Koska olemme tällaisessa yhteiskamppiksessa ja tarkoitus vähän mainistaa meitäkin, niin sanokaa, minkä takia tulisi Akuutti 24 lähteä töihin. Ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, Nesma. Tosi koulutusmyönteinen. Jos haluatte kehittyä, niin kurva on noususuuntainen. Täällä on hyvä meininki. Kyllä. Superkiva porukka. Yes. No niin, siinä tuli tärkeimmät. Ei muuta kuin tervetuloa meille töihin ja hauskaa kurssia teille ultramestareitten kerran ja ei kun oppimaan. Ilman erikoistumista saa tulla. Joo, ehdottomasti.